Sinällä nimellä hakattu sanoja kivellään, tiedä mistä mitäkin täälläkin nimetään. Pidemmän päälle jäänyt hautakivet kadun varteen, mitä helvettiä siinäkin tarttee. Tu katso tehtaan pipua, se nousee pystyyn, ihan sama kävely pystyssä sieltä rystyy mihin kykenee. Lähtee pakenee, ei täällä viite täällä mitään ottaa halpenee, kun ne hinnat siellä kaupassa kun on kauppojakin vähemmän. Käyvät useammin, niin on näemmä. Asianlaita ollut Suomessakin jo pitkään. Pikkukylä kuihtuu, kun pikkukaupungissa pidetään. Sitten sama sirkuksen runtuu, ei tarvi paita mihinkään, jos järvellon tuntuu. Eikä oo kysymyksiä ovistajasta, asunnossa pitävästä, niin somasta. Ihan kysymyksestä kunniaan häntä kohtaan, ihan sama mihin sinällään ajatus johtaa. Ei kai tarvi kysellä löysästä kunnosta, 9 kuukautta kiinni ja siinä runnossa. Ei paljon päästy treenaamaan tai mitä venaamaan, sinällään kelaamaan, sotatietoisuutta pelaamaan. Ja pelaa sitä huolella, vaan sä huomaat joku päivä, et se sun suojaus taas turvaa. Ei mitään murhapurma lähti täällä kurvaa, on se suunniteltu eikä tapo enää mitään muukaan. Ole sinällään käsitelty ajasta asti sinällään mistä lähti joltain painolasti. Pitää kai ottaa järki käteen, lähti sieltä mäkeen ja paita tänne uudestaan kuumempaa, kovempaa tai aina vaan nopeampaa. Ei tässä puhuta kuin kierrosmittareista ollenkaan. Eikä siinä ole mitään kysymyksiä, vaan Trumpi lähentelee Skandinaviaa Grönlannista asti vaan. Saahan sieltäkin sitten lähemmäs sitä sotatekniikkaa, ihan sama mikä täällä todistaa verbaliikkaa. Eikä tarvi alkaa siinä keolimaan, forssalainen juntti tuli tänne jotain sanomaan. On siellä eletty, vedetty, tehty mitä tehty, tehty jostain mistä mielestä sielut pesty. Paremman laatustaatusta jotain vaapusta, mä vedin kannapisteet edelleen sun haamust. Olis se rauhoittavaa miettiä bolivialaista. Sinällään missä mielestä nähnyt hemasevaa naista. Mistä mielestä se jostain sieltä paistaa, ei mitään taida laistaa, jos jotain vielä maistaa. Kylässä itse täällä on OG1 vai 2, no 2 aina, ykkönen on aina nopeammalla. Eikä siinä kysymyksiä vahvemmasta suurempaan, on panssarivaunun tekniikaakin ennen vaan on huudeltu taas. Kuka on artistin nimi täälläkään, respektiinen veti sen vanhat viikset näisnä. Oli se vanha Itävallan tekniikkaa, vieläkin sitä se aina jaksaa sitten piinaa. Eikä mitään liimaa haisteltua konsanaan, ihan sama mikä aivosolut sulattaa. Tai vanha kunnon räppilaini, oli siinä paini tai mikä prime time. Mitä muutakaan oo totuudessa ilmi. Se oli joku helvetin kilpi.